No, haaste on varmaan se, että siinä arjen hektisyydessä ja muiden asioiden lomassa niin nämä isot tärkeät kysymykset tuppaa välillä unohtumaan taakse taka-alalle. No, mentoroinnin kautta me lähdettiin pureutumaan ennen kaikkea myynnin haasteisiin, joka meillä on identifioitunut siihen pullonkaulaksi meidän organisaatiossa tällä hetkellä. No, varmaan kaiken uuden ottaminen, niin siinä pohdin ennen kaikkea sitä omaa ajankäyttöä, että tässäkin oli useampi monen tunnin palaveri, niin silloin se on aina pois jostain muusta. No, tämän työn parhaat hyödyt oli semmoinen sopiva määrä konkretiaa ja sitten ihan vapaata keskustelua ja avointa dialogia, että hirveän nopeasti meidän välille syntyi semmoinen luottamuksellinen avoin dialogi. Yllätti ennen kaikkea se nopea luottamuksellisuus, mikä ennestään ihan tuntemattomien henkilöiden välillä syntyi, että mille tasolle me päästiin heti keskustelemaan ilman sen suurempia esittäytymisiä tai muuta, että erittäin niin kuin suoraviivaisesti mentiin oikeiden isojen kysymysten ääreen. Varmaan siinä lopputuloksessa meille tai itselle kaikista tärkeintä on se ulkopuolinen vahvistus niille omille ajatuksille. Ja, tästä vielä yllätyksellistä oli myös se, että sellaiset asiat, mitä en itse nostanut esille, niin tuli sitten näiden mentoroiden puolelta myös käsiteltyä, eli se oli myös mukava huomata, että on ne samat ajatukset, mitkä itsellä on siellä taustalla, mitä nyt ei tullut sitten tästä itse sanallistettua, niin nousivat sieltä meidän keskustelun keskiöön tämän myyntiaiheen lisäksi. Ehdottomasti suosittelisin mentorointiprosessia. Varmasti kaikille tekee hyvää pysähtyä ja pallotella asioita myös firman ulkopuolisten ja johtoryhmän ulkopuolisten henkilöiden kanssa luottamuksellisesti.